Tämä on ensimmäinen osa tällaista temppu-tutoriali-videosarjaa, jonka mä ajattelin tehdä tänne blogiin. Ja tässä ekassa osassa mä näytän, miten mä oon opettanut Jimpalle pusun antamisen. Ja tää on yksinkertainen temppu opettaa. Tähän käy käskyksi oikeastaan ihan mikä vaan, minkä itse haluaa. Se voi olla pelkästään se sanallinen käsky. Tai sitten ele, tai molemmat. Ja meidän tapauksessa mä oon käyttänyt sellaista käskyä, missä mä vien kädet selän taakse. Ja sitten sanon, että pusu! Hyvä! Hieno. Siis miten me ollaan aloitettu tämä? Niin se on ollut ihan yksinkertaisesti silleen, että ottaa nämä namin toisen kätteen ja sitten nostaa sen tähän omien kasvojen lähelle. Ja heti kun se hevonen tuo turpaansa siihen kasvojen kohdalle, niin palkitsee sen namulla tai sitten pelkällä rapputuksella, mikä nyt parhaiten sille hevoselle sopii. Sitten kun se on tajunnut sen idean, että sen pitää tulla tähän kasvojen lähelle, niin rupeaa vaatimaan sitä, että se ei seuraa pelkästään sitä herkkua, vaan tuo sen turvan niin kuin suoraan siihen kasvoille, eikä sen kädellä ole se herkku. Ja taas palkitsee sitten heti, kun se tekee vähänkään oikein. Ja sen jälkeen, kun se luonnistuu, niin sitten rupeaa vaatimaan sitä, että se koskettaa sillä turvalla sun kasvoja. Pussu! Pussu! Näin hyvää. Ja tärkeintä on muistaa palkita heti, kun se edes yrittää tehdä oikein. Tai sitten tästä oli jollekin jotain hyötyä. Ja kiitos kun katsoitte. Heippa!